mikä lauma sieltä tuli. Se on tyypeenmäistä porukkaa. Mitä? Ei tuon pienempiä voi olla enää mitään. Siellä tympentä nuoruus on niin tympetä elämällensä. Oli tympetä lapsuus vielä tympetä nuoruus on niin tympetä elämällensä. Kalma! Ihan tympeen tympeen. Pata. Ja niin ihanalla tavalla tympeen. Pata. Muttunen. Tympeltä. Vanhuus ja raivo. Hyvät radion kuuntelijat. Sarjassamme suomalaisia ihmeparantajia tapaamme nyt kaukoparantaja Koikkalaisen sarjamme kolmannessa osassa. Me olemme liika kauan olleet semmosia haisevia valittajia ja puhuneet, että Jumala sallii. Jumala sallii sinun hyppiä vaikka kirkon katolta päältä maahan. Hän sallii sinun mennä raiskaamaan raamullisia ja tappaa vaimosi. Eihän tää ole tervettä! Tervettä on se, että sinä elät vankeudessa ja sinä kuulet tuolla, ettei sun naama on reikiä täynnä. Mikä kaunis se on, että sun alahuuli mutteria täynnä? Ei nää mitään. Tää on niin rumaa ja niin oksettavaa, että mä että mitä Jumala rakas nämä ihmiset, että onko ne ihan nii aivot menneet pilalle, että kuulet. Tiedätkö, puhelimeni on ollut rikki jo kuukauden. Ai. No miksi et ilmoita sitä puhelinlaitokselle? Millä? Puhelimeni on rikki. Ai. Ollut jo kuukauden. Että miksen kyky ilmoita kohdalla? No. Onko sun rikki se puhelin? Nyt ei ole voi ilmoittaa. Ei. Voit ilmoittaa, jos puhelin on rikki. Miten sillä ilmoittaa? Ei. Siis mitä? Mitä ei? Mitä ei? Eikä se vittu. Elämämme taa. Tympeetä oli tympä tympeetä. Me otettiin Oston kanssa seikkaperäisesti viisi. Noin, se elämä voi olla tympeellä. Kyllä oli tympeä kokemus. Ja taas palaaminen.
Mitä? Tänne! Mitä varten? Alma! Alamittane! Käsinkin, ei se vastannut.